Noin, ja kello alkaa olla 2, vielä porukkaa tippuu pikkuhiljaa paikalle, mutta käydään tässä alussa pari teknistä asiaa, niin sen aikana sitten kerkee vielä liittyä linjoille. Eli tervetuloa tunnin tietoiskuun. Meillä aiheena tänään on rakentamisen päästölaskenta ja päästötiedon hyödyntäminen kaupungeissa. Mä oon Heikki Moilanen kiertotalous Pirkanmaalta ja käydään tähän alkuun ihan pari käytännön asiaa. Eli meillä kiinnostaa, ketä meillä on linjoilla, eli esitelkää ittenne tuonne keskustelukenttään chattiin. Sinne voi laittaa nimen ja organisaation, jos haluaa oman organisaation kannalta kiertotaloustoimintaa sinne avata, niin antaa palaa. Me toivotaan tässä tilaisuudessa esiintyjien ja puheenvuorojen jälkeen kysymyksiä ja keskustelua ja kommentteja. Meillä on tosiaan tuossa sitten Tanja ja Tuomaksen puheenvuorojen jälkeen sitten varattu ihan oma slotti keskusteluille. Ja puheenvuoroa voi pyytää nostamalla kättä tuosta Teamsin kädennostotoiminnosta tai sitten kirjoittamalla kysymyksen keskustelukenttää vaikka jo puheenvuoron aikana, niin meidän fasilitoattorina toimiva Karoliina sitten poimii sieltä hyviä kysymyksiä ja kommentteja. Ja toki voitte keskustella myös siellä. Pidetään mikit vaimennettuna. Jos ei ole puheenvuoroa, niin päästään mahdollisimman vähällä taustahälyllä. Ja meillä on tosiaan nauhoitus päällä, eli tämän webinaarin jälkeen tämä tulee sitten jollain aikataululla tuonne meidän ekokumppaneiden YouTube-kanavalle tämä tallenne, mistä pääsee sitten myös katsomaan tämän sisällön uudestaan. Meillä on tänään tällainen ohjelma, eli alkuun kerron nopeasti meiltä kiertotalous Pirkanmaalta ja mitä tänään puhutaan. Ja sen jälkeen sitten mennään itse aiheeseen, eli meillä on Tuomas Jääskeläinen OneClick LCA:lta kertomassa vähän rakentamisen elinkaarilaskennan perusteista, ajatuksista, mitä tämä ympäristöministeriön laskentamenetelmä pitää sisällään ja vaatii, ja mitä elinkaarilaskennalla ylipäätään saavutetaan, ja mihin sitä pystytään hyödyntämään, ja varmasti myös samalla esittelee vähän OneClick LCA:n tätä työkalua, joka muun muassa Tampereen kaupungilla on käytössä. Sen jälkeen sitten Tyvimaan Tanja Tampereen kaupungilta kertoo heidän prosessistaan, miten heillä päästötietoa kerätään ja hyödynnetään ja minkälaisen työkalun tai Excel-pohjainen he on tähän tiedon keräämisen pohjalle kehittänyt ja minkälaisella ohjeistuksella. Ja loppuun tosiaan sitten vielä on varattu aikaa keskustelulle ja kysymyksille. Mutta ihan nopeasti kiertotalous Pirkanmaasta, eli me ollaan maakunnallinen kiertotalouden kehittämiskeskus. Me ollaan oikeastaan Pirkanmaan maakunnassa ainut semmoinen alueellinen toimija, joka pelkästään kiertotalouteen keskittyy. Eli meidän tavoitteena on auttaa pirkanmaallisia kuntia ja yrityksiä siirtymään kiertotalouden mukaiseen toimintaan. Me tehdään tätä kolmessa kärkiteemassa. Eli meillä on katto- ja maarakentaminen, talonrakentaminen ja teolliset materiaalivirrat meidän kärkiteemoina. Nämä on valikoitunut siitä näkökulmasta, että näissä meillä on suurimmat materiaali- ja massavirrat, eli toisaalta suurin potentiaali, ja sitä kautta myös, että myös julkinen toimija pystyy näissä teemoissa varsin laajalti myös vaikuttamaan siihen, miten meidän toimintaympäristö muodostuu. Ja tosiaan ollaan julkisomisteinen, eli toimitaan tuon ekokumppaneiden alla, ollaan ekokumppaneiden operoima. Meillä on kolme kärkiteemaa ja niissä myös sitten omat asiantuntijansa, eli Karolina Tuukkanen meillä vastaa katu- ja maarakentamisesta ja meidän kehittämiskeskuksen operatiivisesta johdosta. Mä oon tässä talonrakentamisen asiantuntijana ja Katja Alakerttula sitten teollisten materiaalivirtojen asiantuntijana. Mutta mennään itse asiaan, eli tosiaan rakentamisen päästötiedosta puhutaan tänään ja miten sitä tietoa pystytään julkisen toimijan kaupungin kunnan prosesseissa hyödyntämään, eli meillähän tulee uuden rakentamislain myötä rakentamisen päästölaskenta pakolliseksi ilmastoselvityksen muodossa tuosta vuoden 2026 alusta alkaen, ja meillä on tämän laskennan pohjalle kehitetty ympäristöministeriöltä laskentamenetelmä, eli sinänsä laskentamenetelmä on yhtenevä, mutta vielä tällä hetkellä eri toimijoiden tuottama tieto on keskenään vähän vaikeasti verrattavissa ja meillä on vielä vaihtelevia käytänteitä ja kun tämä on uuden asian äärellä, missä ollaan, niin tämä osaaminen on vielä osin puutteellista toimijoilla.
Ja sen takia meillä onkin tärkeää tässä vaiheessa, kun vielä valmistaudutaan tähän uuteen lainsäädäntöön, niin luoda semmoiset selkeät prosessit tämän päästötiedon keruulle ja hyödyntämiselle ja siihen ja varmistua siitä, että meillä on riittävä osaaminen toimijoiden keskuudessa ja tähän myös sitten tämä Tampereen kaupungin kehittämä prosessi ja työkalujen ohjeistus myös osaltaan vastaa ja niistä kuullaan sitten seuraavaksi enemmän. Mutta tämä oli mun pohjustus tähän aiheeseen ja sitten mennään itse meidän asiantuntijapuheenvuoroiden pariin. Eli meillä on Tuomas Jääskeläinen Vanklik LCA:lta. Tuomas varmaan on jo linjoilla kertomaan teidän näkökulmasta ja sitten myös yleisesti tästä niin kuin elinkaarilaskennasta. Joo, kiitos. Kiitos Heikki. Jes, opetalta laitan tuon näytön jakoon. Tässä näkyy. Kuittaatko Heikki, että kaikki ok? Kaikki ok, hyvin näkyy. Hyvä, hyvä. Joo, tosiaan kiitos Heikille ja tälle tapahtumalle, että kutsuitte mukaan. Tosiaan Jääskeläisen Tuomas Vanklikelsieltä, niin kuin Heikki tuossa taustatti jo. Ja vastaan tästä meidän liiketoiminnasta tässä Suomessa ja nyt myös tästä Norjan markkinasta tällä hetkellä. Ja pikkasen tänään idean teille ehkä selventää tätä, että mikä meidän rooli on tässä niin kuin Suomen vähähiilisyyden tukemisessa ja myöskin Euroopan ja Pohjoismaiden osalta ja mitä me niin kuin tehdään. Ja miten sitten helpotetaan myöskin niin kuin kunnallisten toimijoiden taakkaa nyt kun tätä sääntelyä kansallisella tasolla alkaa sitten pikapuoliin tulemaan. Joo, otin vielä tämmöisen ajankohtaisen kuvan Pirkanmaan ytimestä nyt, kun sieltä paljon yrityksiä paikalla. Mut tosiaan Vanklik LCA:sta me tehdään tuonne rakentamiseen tosiaan elinkaarilaskentatyökaluja, pitää sisällään erinäköisiä sertifiointityökaluja, Suomen ympäristöministeriön menetelmää, Ruotsissa on oma tämmöinen klimaatdeklarahuun, Norjassa sama, Tanskassa sama, että joka maassa vähän niin kuin omat tämmöiset spesifit vaatimuksensa, mihin me sitten aina niin kuin pyritään vastaan ja olen ajantasolla sitten uusimpien laskentametodologioiden kanssa. Sen lisäksi meillä on tuo tuotevalmistus tosi vahvasti tänä päivänä mukana tässä, eli rakennustuotteiden elinkaarilaskentaa ja sitten fasilitoidaan myös tämmöistä kolmannen osapuolen verifiointia näille ympäristöselosteille sekä niiden niin kuin julkaisua. Sen lisäksi toimitaan infraprojekteilla, sama homma käytännössä kuin rakentamisessa, mutta sitten pikkasen eri skoopilla erityyppisiä laskentoja tonne. Sen lisäksi meillä on tuo GHG-protokollan mukainen työkalu, eli lasketaan yritysten erinäköisten organisaatioiden niin kuin välillisiä ja välittömiä päästöjä. Ja suomalainen yritys tosiaan alun perin tosi kansainvälinen tänä päivänä, toimitaan yli 80 maassa. Tuetaan yli 80 tämmöistä erilaista sertifikaattityökalua ja lainsäädäntöä, niin kuin tuossa just pohjustin. Ja tänä päivänä taitaa, itse asiassa tällä viikolla taisi mennä rikki 250 työntekijää, että kovasti kasvetaan koko aika. Ja sitten muutama tämmöinen vähän teknisempi fakta tuolta, eli softa integroituu yli 20 muuhun järjestelmään ja tukee kaikkia maailman julkisia tietokantoja, mitä tästä ympäristötiedossa on. Puhun pikkasen lisää tänään myöskin noista tietokannoista ja sitä datasta ja miten tärkeää se on tässä niin kuin päästölaskennassa näin ylipäänsä. Joo, mennään eteenpäin. Tosiaan tälle niin kuin referenssejä tähän alkuun, niin tosiaan toimitaan kaikkien näiden toimialojen kanssa, mitä rakentamisessa toimii, niin on hyvinkin vakavasti ja laajasti tänä päivänä, eli rautateitä, infraa, insejä, energiaa ja sitten myöskin kuntia. Ja on koonnut nämä infrat ja kunnallistoimijat tähän nyt vähän niin kuin samaan, koska toimintamalli on niin sanotusti hyvin pitkälti samantyyppinen. Sen lisäksi, koska Suomenkin markkinakenttä, vaikka ei ole kovin iso, niin on aika pirstaloitunut ja tekijöitä on tosi paljon. On pienempiä konsulttiyrityksiä, on isompia konsulttiyrityksiä, on urakoitsijoita, jotka tekee itse elinkaarilaskentaa, on erinäköisiä arkkareita, jotka ehkä myy lisäpalveluna elinkaarilaskentaa. Ja näin poispäin, niin tavallaan kaikista näistä meiltä löytyy aika laaja asiakaskunta. Ja Suomessa nyt pääsääntöisesti hyvin pitkälti LCA, mitä niin kuin varsinkin tavallaan ulkostettuna tarjotaan, niin tehdään OneClickin työkaluilla. Että siinä se on niin kuin vahva markkina-asema Suomessa.
Ja sen lisäksi meillä on vielä tämä valmistuspuoli, eli mistä tämä kaikki niin sanotusti valmistaja- ja materiaalikohtainen data tulee, niin metalleja, mineraaleja, kemikaaleja, oikeastaan mitä vain tuotteita, niin sieltä meiltä löytyy paljon asiakkaita myöskin tänä päivänä. Siinä oli One Clickin intro. Nyt mennään vähän tähän niin kuin lainsäädäntöön. Heikki sitä jo vähän tuossa myöskin pohjusti. En tässä nyt niin kuin ihan kaikkea ala avaamaan, mutta ehkä tämmöisen historian ja se, että missä tänä päivänä niin kuin mennään. Ja sitten toi ilmastoseloste ja sen sisältö. Eli tämähän nyt on aikanaan 2021 kehitetty tämä metodologia ja itse asiassa vähän aiemminkin varmaan siitä on jo Suomen versio ollut saatavilla. Ja tämän tavoitteena on sitten siivittää Suomen hiilineutraaliuteen 2035 mennessä ja sitten kehittää tämmöistä hiilijalanjälkeen perustuvaa säädösohjausta myöskin kunnissa ja kaupungeissa ja tavallaan nopeuttaa sitä tämmöistä vähähiilisen tiekartan toimeenpanoa. Tämä meidän metodologia ja standardi perustuu tähän EN15978, joka on tosi laajalti käytössä Euroopassa. Ja tosiaan tämän Rinteen hallituksen panevan ohjelman mukaan niin tavallaan semmoinen vaiheittainen etenemistapa tässä, että ensin asetetaan vähän löysemmät raja-arvot, siitä aletaan kiristää sitten hiilibudjetointia ja näin poispäin, ja otetaan erinäköisiä muita rakentamisen toimialoja mukaan sitten tämän tavallaan lainsäädännön alle myös infraa, kaavoitusta ja korjausrakentamista. Tämä on siis jonkun verran elänyt tässä vuosien varrella ja kuten tuossa yhdessä aiemmassa kalvossa jo näkyy, niin 2026 tämä nyt tulee hyvin todennäköisesti sitten voimaan, että alun perin piti olla niin sanotusti kansallisesti pakko tehdä laskennat jo tässä 2025 alkaen, mutta sitä nyt lykättiin vuodelta useammastakin syystä. Ja metodologia on kyllä enemmän tai vähemmän pysynyt samana ja rajaukset on pysynyt enemmän tai vähemmän samana. Pieniä muutoksiahan tuohon prosessiin tuli nyt sitten tämän korjaussarjan myötä, mitä tässä tänä vuonna on tehty. Sen sijaan, että toimitetaan kaksi laskentaa, eli siitä niin kuin lupavaiheesta ja sitten se lopullinen valmista kohteesta, niin siirryttiin siihen, että toimitetaan ainoastaan yksi ja siitä valmista kohteesta. Ja sitten muutettiin pikkasen nimeä ja hallinnollista taakkaa sen materiaaliselosteen kanssa, joka sitten tukee tätä kiertotaloutta. Että se taitaa nyt olla viralliselta nimeltään siinä lainsäädännössä materiaaliluettelo, jos en ihan väärin muista. Sitten tässä YMM-menetelmässä huomioidaan tai lasketaan kantava runko, täydentävät osat ja talotekniikan pääosat. Sitten meillä on tämä rakennuspaikan vähähiilisyys, jossa sitten huomioidaan alueen rakenteet, maanalaiset rakenteet, perustukset, paalutukset ja stabiloinnit ja muut pohjat, mitä siihen tulee. Ja nämä tulee koskeen vain tätä niin kuin rakennusta, sitten nämä raja-arvot, mitä tulee, mutta molemmat täytyisi sitten laskea. Elinkaarilaskentahan jakautuu tämmöisiin moduuleihin, eli meillä on täällä A1, A3 tämmöinen tuotevaihe, että mitä päästöjä meidän raaka-aineiden valmistukseen ja materiaalien valmistukseen oikein sitoutuu. Eli hankintaa, raakamateriaalin louhintaa, logistiikkaa, tuotteen valmistuksen prosesseja, työstöä, energiankulutuksia ja tämän tyyppisiä asioita. Sitten täällä A4 ja A5, niin täällä meillä on logistiikkaa ja työmaatoiminnot, käyttövaiheessa sitten perussaneerauksia ja energiankäyttöä, mutta näistä taisi myös nyt tämän korjaussarjan myötä, niin nämä saneeraukset tippuvat tästä lainsäädännöstä pois, eli näitä ei ole pakko tehdä. Sitten meillä on purku. Ja sitten tämän sivutuotteena ikään kuin, kun datan syöttää oikein ja huolella, niin syntyy myös tämä hiilikädenjälkiraportti, eli ne positiiviset ilmastovaikutukset, joita ei ilman sitä kohdetta syntyisi. Selitän tuolla vähän myöhemmin, että mitä tämä sininen pohja meinaa näissä eri moduuleissa. Mutta näitä asioita siinä otetaan niin kuin huomioon. Sitten tämmöinen niin kuin halusin ottaa tämän esille kunnallistoimijoille, kun pääasiassa tänään tässä puhun, niin tämän hiilineutraali Helsinki tämmöisen rakentamisen ohjausta, mikä Helsingissä on otettu käyttöön, eli on asetettu asuinkerrostalolle jo tämmöinen hiiliraja-arvo. Helsinki on ottanut tämmöisen pioneerisen aloitteen tässä ja säätänyt tämmöisen. Ja en tiedä, onko meillä ketään Helsingin kaupungilta tänään paikalta, joka voisi vähän antaa insightia, että miten tämä on mennyt ja minkälaisia hyötyjä on sieltä
niin sanotusti ehkä ehditty jo ottaan ja oppeja tai muuta, mutta tämä nyt on ollut tuon reilun vuoden jo voimassa, että tosi mielenkiintoinen aloite niin sanotusti. Toivottavasti nähdään tätä lisää Suomen kunnissa. Ja tämä tosiaan tehdään tällä vähähiilisyyden arviointimenetelmällä ja Helsingin kaupungilla on siihen oma ohje. Sitten tavallaan kun puhutaan Suomen asemoitumisesta tänä päivänä niin kuin verrattuna muuhun maahan, niin tosi useinhan kuulee semmoista puhetta, että me ollaan todella edelläkävijöitä monessakin asiassa, mikä varmasti pitää paikkansa, jos mietitään koko maapalloa. Mutta sitten taas, kun mietitään esimerkiksi Pohjoismaita, niin me ollaan jo tosi paljon jäljessä. Eli Suomessa, kun tulee regulaatio reilun vuoden päästä voimaan, niin me ollaan niin kuin 4 vuotta käytännössä Ruotsia myöhässä. Ja Tanska nyt taitaa olla kaikista isimmällä näissä asioissa, että siellä taitaa olla tiukin raja-arvo voimassa Pohjoismaista esimerkiksi. Mutta ehkä täältä vielä nostaisin sen, että seuraavaa tavallaan asiaa, mikä tulee myöhemmin, niin tälle ei korostain, että kaikissa maissa on tässä niin kuin metodologiassa ja tulosten ilmoittamisessa pieniä eroja. Eli meillä on Suomessa tämä EN15804 plus A2 ja sitten CO2data.fi data, mitä voidaan käyttää. Ruotsissa se on sitten ilman plus A2, Norjassa sama homma. Ja täällä voidaan käyttää puuverketin dataa, kun Suomessa voidaan taas käyttää myös CO2data.fi-dataa. Mutta joo, tämmöinen niinku yleiskatsaus siitä, että missä mennään. Sitten tämä prosessi, että miten tätä elinkaarilaskentaa sitten tehdään ja mitä oleellisia juttuja siellä on. Eli ihan samalla tavalla kuin kaikissa muissakin rakentamisen prosesseissa, niin elinkaari päästöjen vähentäminen pitäisi alkaa mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Eli jos haluaa oikeasti tehdä niin kuin pienemmällä hiilijalanjäljellä niitä kohteita, niin se pitäisi aloittaa ihan sieltä konseptisuunnittelusta jo, hankesuunnitteluvaiheesta, tarveselvityksen yhdistämisestä siihen ja näin poispäin. Ja mitä pidemmälle tämä meidän kohde menee, niin sitä vähemmän me voidaan enää muuttaa. Esimerkiksi urakoitsija voi omalta osaltaan ehkä vaikuttaa pikkasen materiaalivalintoihin, mutta arkkitehti on jo piirtänyt ne isot suuntaviivat sinne taustalle. Sitten taas muutoksien hinta, jos niitä halutaan myöhemmin tehdä, niin kasvaa aina kasvamistaan, kun ruvetaan punakynällä asioita korjailemaan. Mutta hyvin perinteistä rakentamista silleen, että ihan sama pätee oikeastaan kaikkeen muuhunkin, ainakin näin oman kokemuksen mukaan. Ja tämän takia me halutaan OneClickillä tukea tätä niin kuin tavallaan prosessia ihan sieltä alusta loppuun. Eli meillä on tämmöinen Carbon Designer 3D-työkalu muun muassa tuohon varhaisen vaiheen vertailuun, joka on kunnille ja kaupungille ja tilaajille, rakennuttajille ihan äärettömän hyvä työkalu, jos haluaa näiden asioiden kanssa ottaa esimerkiksi semmoista innovatiivista asemaa siinä markkinassa. Eli voidaan vertailla erinäköisiä runkoratkaisuja, mahdollisesti perustustapoja, rakenteiden mitoitusta, tämän tyyppisiä juttuja. Konseptivaiheessa voidaan yhdistää sitten energiaoptimointi data inputista esimerkiksi niin kuin erinäköisten muiden softien kanssa, mitä siellä käytetään. Ja sitten tämä suunnittelu ja itse laskenta niin yksinkertaistuu ihan valtavan paljon sillä, että me tuodaan meidän tai alalla tuodaan erinäköisistä käytetyistä suunnitteluohjelmista tämmöinen pohjadata, eli määrämassaluettelut, jonka kautta sitten pystytään lähteen niin sanotusti määrittelemään niitä oikeita ympäristövaikutuskertoimia kaikille materiaaleille ja massoille. Pystytään määrittelemään, vertailemaan niitä erinäköisiä rakennusmateriaaleja, ja sitten tietysti tämä kaikki data, mitä meillä on tästä prosessista syntynyt, ja ne ympäristökertoimet, niin se tukee sitä kiertotaloutta, ja sen takia meillä nyt on tämä materiaaliluettelo sitten tässä lainsäädännössä myöskin, eli pystytään mahdollisimman tehokkaasti tukemaan semmoista tehokasta purkamista ja mahdollisesti saneerauksia ja tämän tyyppisiä juttuja. Ja tämä sitten kaikki esimerkiksi kunnille ja kaupungeille tarkoittaa sitä, että kun täällä lukee strategiaa asiakkaille, mutta ehkä niin kuin teidän tapauksessa se voisi tarkoittaa sitä, että te voitte vertailla kohteita keskenään ja erinäköisiä muita asioita, mitä nyt kaupunkia ja kuntasuunnittelussa ja näin poispäin tehdään. Mutta kaikkia vaiheita tuetaan. Ja tämä nyt menee jo vähän sinne datan puolelle, mutta halusin tuoda tämmöisen dian esiin, koska moni ei tätä välttämättä hahmota, miten tämä arvoketjutus tässä laskennassa toimii.
Eli kun meillä on yhteensopivat standardit, kaikissa laskennoissa ne noudattaa samoja standardeja, niin ne on myöskin eri vaiheissa sitten raportointiin niin sanotusti käyttökelpoisia. Eli nämä EPD:t, ympäristöselosteet, laaditaan tiettyjen standardien pohjalta, josta me saadaan raaka-aine- ja materiaalikohtaista dataa oikeilla prosesseilla mallinnettuna, ja jokaiselle rakennustuotteelle se on käytännössä semmoinen individuaalinen arvo, jota sitten pystytään käyttämään. Sitten tämä on yhteensopivaa täällä rakentamisessa, eli vaikka Preemi-liidi tai joku vaikka ympäristöministeriön vähähiilisyyden arviointimenetelmä, eli tämä sopii täällä yhteen, ja sitten me saadaan hyödynnettyä sitä dataa myöhemmissä vaiheissa. Mitä me tehdään OneClickillä erityisen hyvin, niin meillä on 30-40 ihmistä joka päivä työskentelemässä tämän datan kanssa, halutaan olla niin sanotusti aallonharjalla kaikkien databaseien kanssa, eli Suomessa nyt nämä on tämä CO2data.fi, siellä on infrarakentamisen päästötietokanta ja rakentamisen päästötietokanta, ja sitten meillä on tämä erilaiset EPD-operaattorit, joita nyt Suomessa on vaikka hyvin tunnettu RTS ja sitten EPD Hubi, EPD International, tämmöisiä operaattoreita, jotka julkaisee näitä EPD:tä, ja ne on sitten integroituna tuonne meidän työkaluun, jotta rakentamisen puolella pystytään käyttämään hyväkseen sitä dataa, mitä ne materiaalin valmistajat on sinne luonut. Sen lisäksi on tämmöisiä globaaleja tietokantoja, esimerkiksi EcoInvent, joka tarjoaa tämmöistä geneeristä dataa koko alalle, niin ne on kaikki integroitu tähän meidän niin kuin rakentamisen työkaluun. Tähän halusin nyt palata tähän diaan, sillä täällä nyt on tämä sinisellä pohjalla näitä asioita, mitä löytyy. Niin nämä nyt on semmoisia juttuja, mitä voi sitten laskea semmoisilla geneerisillä arvoilla, kuten esimerkiksi työmaatoiminto voi olla semmoinen rakennettu neliö, ja sitten vaan syötetään, että kuinka monta neliöä ollaan rakennettu. Ja data on näissä hyvin tärkeässä osassa, ja täällä A1, A3 vaiheessa varsinkin pitäisi käyttää sitten semmoista raaka-ainekohtaista dataa, joko valmistajilta tai sitten geneerisesti. Ja jos käyttää geneeristä dataa, niin joutuu ottaa semmoiset konservatiivisuusarvot siihen päälle. Mutta joo, OneClickiltä löytyy ilmastoseloste työkalu, löytyy materiaaliseloste työkalu, kulkee tuolla nimellä, ei ole ehditty sitä päivittää nyt vielä uudemman lainsäädännön kanssa, koska siihenkin saattaa vielä jotain muutoksia tulla. Mutta kaikki, mitä täytyy Suomessa tehdä, niin on tehtävissä. Ja tavallaan se, että kunnallistoimijoille ja ihmisille, jotka tekee päätöksiä esimerkiksi mitä rakennetaan ja minne, niin halusin ehkä highlightata tämmöisen asian, että rakentamisen päästöjen vähentäminen alkaa niiden mittaamisesta ja niiden niin kuin, päästöjen ymmärtämisestä. Ja siihen tarvitaan referenssejä, siihen tarvitaan tietoa, siihen tarvitaan dataa ja LCA piirtää semmoisen ison kuvan siitä, että, ja elinkaarilaskenta piirtää semmoisen ison kuvan siitä, että mitä oikeasti voidaan tehdä ja miten niitä voidaan vähentää. Tässä vielä tämmöinen kooste näistä meidän integraatioista, eli kaikki tunnetut laajalti käytössä olevat järjestelmät integroituu meidän softaan, helpottaa teidän ja teidän sidoskumppanien työtä hyvin paljon. Ja tässä on nyt esimerkki tämmöinen screenshotti siitä, että miten tätä meidän Carbon Designer 3D:tä voidaan käyttää. Eli meillä on tässä nyt vaikka 4 eri runkoratkaisua. Yhdessä on puurunkoa, yhdessä on paikallavalurunko, yhdessä on betonielementti, asennettu runko ja näin poispäin. Eli tämmöistä tietoa, kun aletaan asettaa sille projektille niitä raameja, niin yhä enemmän ja enemmän halutaan vertailla asioita niin kuin aikaisemmin. Mutta joo, tosiaan kaupunkisektorilla käytännössä pystytään täyttämään kaikki tarpeet ja kunnallissektorilla, mitä siellä on, että voitte käyttää meidän järjestelmää projektien optimointiin, kilpailutukseen, vertailuun, päästöohjaamiseen, laskentaprosessin fasilitoimiseen, sidosryhmien kanssa yhteistyöhön, eli pystytte jakamaan, kysyn tietoa, näkeen läpileikkaukset niistä laskennoista, mitä tietoa siellä on käytetty ja näin poispäin. Tiedot tästä lähtee varmaan jakoon, niin en ala noita kaikkia tästä luettelemaan. Semmoinen viikapointti, minkä halusin tästä tuoda esille, että meillä tosiaan löytyy tämmöinen OneClickelsiin akatemia, josta pääsee ilmaiseksi opiskeleen kursseja tästä aiheesta vieläpä äidinkielellä.
niin sieltä voi esimerkiksi tähän meidän rakentamisen elinkaarilaskentaan Suomessa käydä semmoisen kurssin ilmaiseksi, ja varmaan helppo saada työnantajalta siihen lupa perehtyä, niin kannattaa googlata Vanhelikelsien Akatemia. Siinäpä se, en tiedä kuinka paljon mulla meni yliaikaa. Ei pahasti. Kiitos. Joo. Tämä oli erinomainen läpileikkaus elinkaarilaskelmaan nimenomaan sieltä taustoista siihen, mitä se pitää sisällään, ja myös hyvä nähdä, että on konkreettisia työkaluja, niin kuin OneClick LCA, millä sitä pystyy myös silleen suht helposti tekemään. Mä oon sitä joskus testannutkin, ja se on ihan näppärä, aika intuitiivinen. Mutta toivottavasti sulla on vielä aikaa jäädä tuohon keskusteluosioon, jos tulee kysymyksiä tai muuta tähän liittyen. Mutta päästään seuraavaksi sitten ohjelmassa Tanjaan, eli Tampereen kaupungin rakentamisen vähähiilisyyden ja kiertotalouden erityisasiantuntija Tanja Tyvimaa kertoo sitten seuraavaksi, että miten tätä päästötietoa sitten nyt Tampereen kaupungilla aletaan keräämään ja toisaalta hyödyntämään, ja miten tähän ilmastoselvitykseen tuloon niin nyt kaupungilla valmistaudutaan. Ole Tanja, hyvä. Joo, kiitos Heikki. Vahvistatko vielä, että näkyy oikea ruutu siellä sitten? Nyt ei kuulunut Heikki ääni, mutta... Joo, mulla oli vika mikissä, mulla oli kiinni, mutta siis näkyy hyvin ja kuuluu hyvin. Joo, antaa hyvä. Joo, eli mä oon tosiaan Tyvimaan Tanja Tampereen kaupungilta ja vastaan täällä rakentamisen vähähiilisyydestä ja kiertotaloudesta. Ja nyt tosiaan tässä on tarkoitus sitten teille antaa semmoinen yleiskuva tuosta meidän käytännöstä, mitä me tehdään tällä hetkellä päästötiedolla ja miten sitä hyödynnetään. Eli ensin lyhyesti se, että mitä me tehdään tuon vähähiilisyyden eteen. Mä oon poiminut tähän kolme olennaisinta osaa, jotka liittyy laskentaan nimenomaan. Että meidän hiilineutraali Tampere 2030 tiekartasta löytyy yli 40 toimenpidettä rakentamiseen, mutta tähän laskentaan liittyen olennaisempia asioita. Eli me on tässä jo vuodesta 2020 laskettu elinkaaren hiilijalanjälki kaikissa meidän talonrakennusohjelman mukaisissa kohteissa. Tämä sisältää uudiskohteet, perusparannukset ja myös peruskorjaukset. Eli on laskettu muutamia ihan hyvin pieniinkin peruskorjauksiin päästöjä. Mä arvioin tuossa, että meillä olisi ehkä 50 kohteen hiilijalanjäljen laskenta tehty. Se on arvio sen takia, että meillä lasketaan jokaisen kohteeseen eri vaiheiden laskentoja. Eli lasketaan ensimmäisen kerran tarveselvitysvaiheessa, sitten hankeselvitysvaiheessa, toteutussuunnitteluvaiheessa ja vielä nyt sitten ruvetaan laskemaan sitä toteutunuttakin, kun lainsäädäntö sen vaatii. Ja sen lisäksi sitten hyvin monessa kohteessa, esimerkiksi tarveselvitysvaiheessa, se lasketaan useita vaihtoehtoja. Eli niitä laskentoja on todella meille kertynyt paljon, että meillä voi esimerkiksi tarveselvitysvaiheessa olla vaihtoehtona vielä vaikka purku- ja perusparannus, pelkkä perusparannus, uudisrakentaminen. Ja sitten siellä uudisrakentamisessa vielä on yleensä vaihtoehtona betoni, vähähiilinen betoni ja puurakenne, jos se siihen kohteeseen sopii. Eli hyvin paljon on tehty näitä laskentoja. Sitten B6 eli energiankäytön hiilijalanjälkeen meillä on pienennetty yhteistyössä Tampereen Energian kanssa ja siinä on tavoitteena hiilineutraalius. Tällä hetkellä tuo energiankäyttö ei meillä ole enää iso haaste, että me on tehty kaikki meidän kohteet jo pitkän aikaa A-energialuokkaa ja siinä ei meillä ole enää suuria haasteita. Niin kuin tuossa myöhemmin näytän teille sitten vähän noita lukuja. No sitten toi A1, A3 eli tuotteiden valmistus ja materiaalit, niin se on nyt se, mihin me keskitytään sitten vielä vähän enemmän. Ja tämä meidän uusi raportointi antaa sitten siihen meille lisätietoa. Vähähiilisen betonin käyttö on aloitettu meillä jo. Pyritään lisäämään kiertotaloutta niin paljon kuin mahdollista ja sitten käyttämään myös muuten noita vähähiilisiä ja hiilineutraaleja materiaaleja niin paljon kuin mahdollista. Green Dealista otin tuohon esille päästöttömät työmaat ja kiertotalouden Green Dealin. Kumpaankaan ei ole vielä sitouduttu, mutta kovasti on kuitenkin tehty niitä toimenpiteitä ja toivottavasti myös saadaan ihan viralliset sitoumukset mahdollisimman pian. Mut mennään sitten tähän meidän hiilijalanjäljen laskentaohjeeseen. Tämä löytyy tuolta nettisivulta Tampereen tilapalvelujen materiaalipankista. Tampereen tilapalvelut on meidän in-house-yhtiö, eli me on koottu sinne kaikki meidän suunnitteluohjeet. Eli on ihan Tampereen kaupungin ohje, vaikka löytyykin sieltä. Eikä ole tosiaan mikään salaisuus, sieltä voi ihan mennä sitä katsomaan. No sitten muutama sana näistä meidän laskentaohjeista. Eli
lasketaan tietenkin ympäristöministeriön laskentaohjeen mukaan, mutta koska se ei ihan yksiselitteinen ole, niin kuin tuossa aikaisemminkin jo tuli mainittua, ja sitten varsinkin kun konsultteja on useita ja asioita tulkitaan vähän eri tavalla, niin me on pyritty tällä meidän ohjeistuksella sit pääsemään näistä eroon tämmöisistä erilaisuuksista. Tämä laskentaohje on tehty tuon Helsingin käyttävän mallin mukaan, ja tarkoituksena on, että me saataisiin sellainen yhteinen laskentatapa kaupunkien kesken, ja ymmärtääkseni muutama muukin kaupunki on ollut halukas tätä samaa laskentaohjetta käyttämään. Eli tarkoituksena on vain standardoida se laskenta niin, että kun meillä laskee eri konsultti noita laskentoja, ne pystyttäisiin vertailemaan niitä lukuja keskenään, ja vielä parempi, että me pystyttäisiin tulevaisuudessa kaupunkien keskenkin vertailemaan sitten näitä meidän laskentoja. Me päivitettiin tuo laskentaohje ja pilotoitiin uusi ohje tuossa reilu vuosi sitten, ja on ollut sen jälkeen tosiaan käytössä. Ja sitten sen jälkeen näistä ohjeenmukaisista laskennoista niin koostetaan tämmöistä tietokantaa, mistä me sitten saadaan sitä tarkkaa tietoa tuonne suunnitteluohjauksen pohjaksi. Ja hyvin semmoinen olennainen osa tähän meidän laskentaohjeeseen on tuo raportointimalli. Mä näytän siitä teille kohta sitten noita tarkempia kuvia. Mutta me pyydetään tosiaan nuo raportoinnit niin ihan rakenneosakohtaisesti kaikista meidän kohteista, ja tämä sitten niinku helpottaa hyvin paljon sitä vertailua. Me koostetaan nuo kaikki laskennat tietokantaa, ja sieltä tietokannasta sitten niitä voi joko rakenneosakohtaisesti vertailla, mutta myöskin eri kohteita voi vertailla keskenään. Voi vertailla eri hankevaiheita, että onko tarveselvityshankkeen vai laskenta tai hankesuunnitteluvaiheen laskenta ja niin edelleen. Eli pystytään tekemään hyvin tarkkoja laskentoja eri vaiheista, eri kohteista, eri materiaaleista ja niin edelleen. Me lisäksi pyydetään sitten konsulteilta tuonne OneClick LCA-ohjelmistoon pääsy, eli siihen laskentaan, mitä se konsultti on tehnyt. Me päästään se katsomaan, koska meillä on täällä oma lisenssi tuohon ohjelmaan, ja me päästään sillä tavalla jonkun verran myös tekemään tarkistuslaskentaa. Eli jos siellä herää jotain kysymyksiä meillä siitä konsultin laskelmasta, niin päästään katsomaan suoraan sitten, että mitä sinne on laskettu. Mutta sitten me päästään tekemään myös omia vertailuja, että jos me halutaan jotain asioita vaikka muuttaa siitä laskennasta, niin pystytään aika helposti sitten tuolta ohjelmistosta niitä muuttelemaan ja tutkimaan vähän itsekin. Eli tässä on tavoitteena kasvattaa meidän omaa osaamista ja tietoa sille tasolle, että me pystyttäisiin puhumaan noista päästöistä tulevaisuudessa ilman, että sen konsultin tarvii olla koko ajan siinä mukana. Eli mä oon verrannut tätä hyvin usein niin kuin suunnitteluohjauksen kustannustietouteen, että suunnitteluohjauksessa toimivat hankepäälliköt ja hankearkkitehdit, heillä on hyvin semmoinen hyvä näppituntuma omalta kokemukseltaan kustannustietoudesta, että minkälaisia rakennuksia ja materiaaleja voi tietyillä kustannuksilla käyttää. Niin pyritään siihen, että tulevaisuudessa myöskin nämä hiilipäästöt, tuossa on samanlainen näppituntuma, että me tiedettäisiin, että kun me tehdään tietynlainen rakennus, että paljonko siitä tulee päästöjä tai mitä siitä kohteesta täytyisi muuttaa, että päästäisiin päästöissä alemmaksi. Niin se on tavallaan semmoinen pitkän tähtäimen tavoite tässä meidän laskennassa. No sitten mä oon ottanut tähän muutaman kohteen tästä nimenomaan näistä meidän raportti-exceleistä. En ole tähän nimennyt tarkoituksella kohteita, puhutaan koulu- ja tai päiväkotirakennuksista, ja myöskin nämä eri kuvat, mitä mä tässä näytän, niin on eri kohteista. Ihan on tarkoituksella ottanut sen takia, että ei jäädä pohtimaan sitä tietyn kohteen päästöjä, vaan että tulisi nimenomaan yleiskuva tästä meidän raportointimallista. Eli meillä on tämmöinen Exceli, missä yksi sivu siinä Excelissä niin ottaa ihan tuon peruslaskennan pohjalta nuo eri moduulit, eli A1, A3, sieltä on A4, A5, sitten tulee nuo vertat ja sitten C. Me pyydetään myöskin hiilikädenjälki eriteltynä, mutta mä oon nyt tarkoituksella jättänyt sen tästä pois, että puhutaan nyt noista päästöistä. No sitten, koska Tampereen Energian päästökertoimet on tuonne kaukolämpöön erilaiset kuin nuo sykkeen, ne on merkittävästi alemmat, niin me pyydetään sitten myöskin erittelemään ne erikseen, eli joka kohteesta saadaan nämä. Eli tuosta nyt näkyy sitten tuolla B6 riviä, jos pystyy yhtään sieltä näytöltä katsomaan, niin kun katsotaan meidän Tampereen kerrointa niin, tai päästöä, niin se on merkittävästi pienempi, mitä tulee tuolta sykkeeltä. Et tällä hetkellähän täytyy virallisissa laskelmissa käyttää noita sykkeen kertoimia, mutta me halutaan myöskin nähdä, että missä me mennään täällä Tampereella, koska meidän Tampereen Energian kaukolämpö on hyvin päästötöntä. Ihan täysin hiilineutraalia ei ole, eikä päästötöntä vielä, mutta menee kovaa vauhtia siihen suuntaan.
No sitten seuraava tämmöinen Excelin sivu, mitä konsultti meille täyttää. Nämä tosiaan nämä kaikki lukemat saa suoraan sitten sieltä OneClick LCA:sta, eli konsultti ei kyllä tarvitse tehdä mitään lisätyötä siihen. Toki täytyy siirtää nämä luvut tähän Exceliin, mutta että muuten ei tarvitse mitään ylimääräisiä laskelmia tehdä. Eli on muodostettu sillä tavalla, että tästä ei kuitenkaan lisäkustannuksia tule. Eli otetaan tämmöinen talo 2000-luokittelun mukainen erittely. Siellä on alueosat, rakennusosat, tilaosat ja talotekniikka, mitä tähän pyydetään. Ja tämä mahdollistaa meille sitten sen, että kun meidän rakennukset on eri kokoisia, niin me pystytään kuitenkin vertailemaan sitten neliöpäästöä esimerkiksi vaikka yläpohjien osalta ja tutkimaan vaikka, että miksi jossain kohteessa ne päästöt on suuremmat tai jossain on pienemmät. Mutta tämä myöskin antaa nimenomaan sitä käytännön tietoa sitten niille meidän hankkeen ihmisille, että jos jossain kohteessa näyttää vaikka lukema olevan valtavan suuri, niin päästään sitten heti pureutumaan juurikin siihen kohtaan. Ja sitten jos esimerkiksi mietitään nyt niitä päästöjä, vaikka että mistä niitä halutaan leikata, niin tällä päästään hyvin pitkälti katsomaan, että voidaan sieltä, niin kuin tästäkin esimerkistä nyt näkisi, että siellä on noin ulkoseinät, yläpohjat, välipohjat, ne mistä tulee eniten päästöjä, eli tässä on varmaan ollut tai on kyse varmasti betonirunkoisesta rakennuksesta, ja sen takia siellä on eniten sitten niitä päästöjä. Mutta niin kuin mä tuossa alkuun mainitsin, että me tarveselvitysvaiheessa pyydetään myöskin sitten eri runkomateriaaleille näitä laskentoja, niin täältä me sitten hyvin helposti nähdään myöskin sitten esimerkiksi meidän hirsipäiväkotien, me tehdään paljon hirrestä päiväkoteja, niin niiden sen hirren vaikutus sitten näihin päästöihin. No sitten se tietokanta, minkä olen tässä muutaman kerran maininnut, eli noin Excel-taulukon tiedot siirretään sitten tietokantaan, missä tätä hiilijalanjälkeä ja tietenkin myöskin hiilikädenjälkeä voi sitten vertailla suodattelemalla erilaisia asioita. Tässä olen ottanut tämän kuvakaappauksen sillä tavalla, että tässä näkyy erilaisia kohteita. Tässä suoraan näitä luvut vaihtelee hyvin paljon suuruudeltaan sen takia, koska tässä on nyt mukana ihan perusparannusta ja pientä peruskorjausta ja erilaisia hankkeita. Mutta halusin ottaa tähän nyt vaan tämmöisen koko tietokannan kuvakaappauksen näistä laskennan osa-alueista, mistä tämä koostuu. Eli tarkoittaa tuolla ylhäällä nyt, kun siellä lukee toi TRE, niin tämä on niillä Tampereen kertoimilla laskettu ja sitten nuo eri osa-alueet. Ja sitten niin kuin näkyy, niin siinä on tuo suorattimen merkkinä toi pikkuinen nuoli tuossa, eli pystyy sitten suodattelemaan näitä tietoja tästä, jos haluaa. Ja sitten kun tästä tietokannasta löytyy myöskin sitten siitä hankkeesta ne kaikki tiedot, niin me pystytään sitten myöskin suodattelemaan sitä tietoa hankkeen tyypin mukaan, hankkeen vaiheen mukaan ja niin edelleen. No sitten tässä on kuva sit niistä rakennusosista, eli kun sanoin jo tuossa, että me pystytään, kun talo 2000 jaottelun mukaan nämä päästöt otetaan, niin pystytään sitten suodattelemaan sieltäkin näitä. Tässä mä en ole suodattanut taas ihan kaikkea pois tarkasti, eli nämäkin vaihtelee aika paljon, mutta että tästä jo näkyy nyt esimerkiksi, jos katsoo vaikka tuolta välipohjaa, niin siellä näkyy, että aika pitkälti nuo betonivälipohjat tuolla menee tuonne 50-60 kilon luokkaan nuo päästöt, mutta sitten siellä on noita pienempiäkin, eli siellä on varmaan jotain kevyempää puuvälipohjaa tehty jonnekin johonkin kohteeseen. Niin kuin sanoin tuossa, niin en ole tähän tosiaan noita kohteita ihan tarkoituksella ottanut, ettei liikaa nyt kiinnity niihin. Mutta pystyy sitten tosiaan suodattelemaan tästä ja katsomaan vähän ja antaa sen suunnitteluohjaukselle sitten sitä tarkempaa tietoa, että miten nämä kohteiden päästöt on mennyt. Sitten mä oon myöskin tässä, en ottanut tähän itse asiassa kuvaa, olisin voinut ottaa vielä siitäkin, mutta muistin sen tuossa vähän liian myöhään. Eli me on esimerkiksi, kun mä mainitsin tuossa, että me on tehty paljon noita hirsipäiväkoteja, niin me on niistä koostettu nyt sitten myöskin vielä semmoista erillistä Exceliä. Eli kun tiedetään, että ne hirsipäiväkotit on suurin piirtein samaa koko luokkaa, niissä on suurin piirtein samanlainen se runkorakenne ja ne sisältökin on suurin piirtein sama, niin on ruvettu koostamaan vielä niistä sitten semmoista erillistä, missä me nähdään, että kun niitä laskentoja on tullut eri konsulteilta ja eri rakennusvaiheisiin tai rakennushankkeen vaiheisiin, niin on huomattu semmoinen, että konsulttien välillä esimerkiksi tarveselvitysvaiheessa tehdyt laskennat menee hyvin samoihin lukemiin koko ajan. Siellä on hyvin, hyvin pieniä ne erot. Ja sitten taas tarveselvityksiä hankesuunnitteluvaiheen välillä on huomattu, että siellä on jonkinlainen pieni ero. Ja tällä me on saatu nimenomaan nyt sitten sitä käytännön tietoa näistä laskennoista ja helpottaa meitä siinä, että tulevaisuudessa me ei välttämättä sitten enää, kun me tehdään tuommoinen
meidän niin sanottu perushirsipäiväkoti, niin me ei välttämättä tarvitse enää siellä alkuvaiheessa edes laskentoja tehdä, koska me tiedetään jo meidän historiatiedon ja kokemuksen pohjalta, että sillä meidän tyyppipäiväkodilla me saadaan tietyt päästölukemat. Toisaalta sitten taas, jos me halutaan niistä tyyppipäiväkodista vielä lähteä päästöjä vähentämään, niin sekin on helppoa, koska me tiedetään, että mistä sieltä ne päästöt koostuu. Eli niin kuin tuossa alussa mainitsin, niin kaikki tämä tiedon kerääminen pohjautuu siihen, että me opitaan, ja tuossa jo alussakin tuli tosiaan tuossa, Tuomaskin mainitsi monta kertaa, että se data on kuitenkin sitten tämän kaiken lähtökohta, niin sitä mekin tässä on kerätty ja hyvin saatu dataa kasaan, ja uskotaan siihen, että ollaan valmiita sitten, kun jossain vaiheessa laki tulee voimaan, minkälaisena se nyt sitten lopulta tuleekin voimaan. Mutta siinä lyhykäisyydessä on mun esitys ja varmaan sitten kysymyksiä ja keskusteluja ohjaa sieltä sitten Heikki. Joo, kiitos Tanja. Tosi vakuuttavan prosessin olette luonut Tampereen kaupungille ja niin kuin sanoit, niin toivottavasti se saadaan myös ohjaamaan suunnittelua samalla tavalla kuin tuo kustannustietoisuus. Sehän on ihan tutkittu fakta, että päästötiedon, jos on tarjolla suunnitteluratkaisuiden vaikutuksista tietoa päästöihin, niin se myös vaikuttaa siihen toteutuneen rakennuksen päästöihin. Ihan mielenkiintoista kysyn, kun Tuomas nosti esille, että Helsingin kaupungilla on jo asetettu tämmöisiä niin kuin alustavia raja-arvoja, mitä jossakin vaiheessa varmaan niin kuin lainsäädännön puolelta tulee ihan kansallisestikin, niin onko Tampereella käyty keskustelua, että onko tämmöiselle jonkunlaista tarvetta jossain vaiheessa? No, on käyty hyvinkin paljon keskustelua. Tällä hetkellä me laitetaan omiin kohteisiin raja-arvoja kohdekohtaisesti. Me on kerrostalon rakentamiseen vaadittu A-energialuokka jo pitkä aikaa ja sitten myöskin hiilijalanjäljen laskenta. Raja-arvoja on lähdetty laittamaan sen takia, että me on huomattu, että meidän täällä Tampereen kerrostaloilla pääosin päästöt on aika merkittävästikin pienemmät kuin tuolla Helsingissä. Teen paljon helsinkiläisten kanssa yhteistyötä ja on todettu, että se hyvin pitkälti johtuu varmasti arkkitehtuurista ja niistä paikoista, missä rakennetaan. Et Helsingissä kuitenkin jonkun verran ehkä arkkitehtuurilta vaaditaan enemmän. Et meillä Tampereella on enemmän kuitenkin vielä sitä, varsinkin tällä hetkellä, sitä uudisrakentamista. Se menee tuonne aika kauas keskustasta, että meillä ei ole paljon niitä tontteja tässä lähellä. Niin on huomattu, että me mennään tälläkin hetkellä hyvin pitkälti alle sen 16. Eli sinänsä me ei uskota, että me saavutettaisiin sillä hirveän paljon niin kuin lisää, ja toisaalta sitten se, että me lähdettäisiin niin kuin viemään sitä tällä hetkellä alaspäin, niin siitä Helsingin, niin en koe, että sekään välttämättä olisi sitten niin kuin tässä vaiheessa niin kuin merkittävä. Mutta seurataan sitä koko ajan, keskustellaan siitä paljon ja näin poispäin, mutta ei ole tällä hetkellä tosiaan vielä katsottu, että se suuresti muuttaisi tätä meidän rakentamista täällä. Joo. Ja jos teillä tulee kysymyksiä Tuomaselle tai Tanjalle, niin kirjoittakaa chattiin tai nostakaa kättä ylös. Ja Karoliina tuonne linkkasikin chattiin jo, eli nämä myös Tampereen tuottamat materiaalit on myös meidän materiaalipankissa julkaistu nyt, eli ne pääsee myös sieltä sitten lataamaan itselleen tutustuttavaksi. Se voi olla, että se on helpompi joillekin löytää sieltä. Tuomakselle minulla kiinnostaisi kysästä, kun olet paljon kuntien ja julkisen toimijan kanssa varmasti myös keskustellut, kun teette koulutusta ja tarjoatte heille tätä laskentatyökalua, niin osaatko sanoa yhtä, että mitkä ne suurimmat osaamistarpeet siellä niin kuin julkisen toimijalla on tällä hetkellä? Mikä sieltä nousee eniten esille, kun sinä menet kuntatoimijoille puhumaan? No, minusta tuntuu, että ehkä niin kuin semmoinen epäselkeys on niin kuin kaikista suurin juttu, että kun kaikki on niin epäselvää, niin sitten tavallaan sieltä lainsäädännön puolelta, niin sitten tosi monet pitää sitä vähän semmoisena utopiana vielä, että tuleeko tämä ja että onko se relevanttia, jos me nyt panostetaan tähän, niin onko se sitten resurssien hukkaa, tämän tyyppisiä juttuja, mutta sinänsähän tämä ei ole enää mitään niin kuin rakettitiedettä, että kun se perus niin kuin ymmärrys on sitä asiasta, niin sitä dataakin on suhteellisen yksinkertaista lukea. Että mitä Tanjakin näytti tuossa, niin tosi selkeätä ja tosi vertailukelpoista ja pieniä lukuja ja näin poispäin. Et ihan semmoinen yleinen ymmärrys vaan, että mistä on niin kuin kyse. Ja sitten kun ymmärtää sen, että minkälaisia niin kuin pelureita tässä niin kuin sustiskentässä on ja mitä tavallaan toimijoita siellä on ja näin poispäin, niin mun mielestä se on niin kuin ehkä se kaikista tärkein niin kuin asia. Ihan
toki koulutus on ihan hirveän tärkeää, että sitten se voi olla, että esimerkiksi vanhemmilla sukupolvilla niin se, sitä ei välttämättä pidetä kovin relevanttina, niin kuin että tämmöistä tehdään, niin voi olla vaikea saada porukkaa sinne niin kuin kouluttautumaan, mutta sitä just tuetaan näitä ilmaisia kursseja. Joo, joo, ja se varmasti tuolla niin kuin tutkintotason koulutuksissa alkaa pikkuhiljaa tulemaan ihan vakioksi, että nämä käydään läpi, mutta tosiaan ne jo työssä olevat, niin se uusiutumisvauhti on kuitenkin aika hidas, jos miettii tätä niin kuin työuran pituutta. Ja tuo on kyllä ihan totta, että varmasti toi, kun tässä on ollut korjaussarjaa ja se niin kuin tulkinta ja se laskennan sisällöt, mitä siihen niin kuin lainsäädännön velvoittamaan lasketaan tulee tai mitkä kohteet pitää laskea, kun se on vaihdellut, niin se on varmasti myös aiheuttanut sellaista tiettyä epävarmuutta. Mä veikkaan, että Tanja voi ainakin samaistua tähän, että on pitänyt tarkalla silmällä seurata, että mitä sieltä tulee. Joo, ja itse asiassa muutenkin meinasin tuossa vähän Tuomasta sillä tavalla kompata, että vaikka meilläkin on kauan näitä laskentoja tehty, niin kyllähän mekin aika tai hyvinkin ohuella organisaatiolla tätä tehdään, että minä sitä täällä meillä teen tätä hommaa, ja että sitten noiden muiden hankearkkitehtien tukena, mutta eihän tämä todellakaan mitään rakettitiedettä ole, että kyllä se enemmän on kiinni siitä, että onko se motivaatio halu oppia se, mutta että ei ole tosiaankaan niin kuin vaikeaa, että sen suhteen kyllä niin kuin voin rohkaista kaikkia niin kuin vähän perehtymään, että jos vaan muuten niin kuin resursseja kiinnostusta riittää, niin ei ole kovinkaan vaikeata puuhaa, että vaikka voi välillä ehkä nuo yksiköt ja numerot säikäyttää, mutta ei niitä kyllä kauan tarvitse se katella, kun ne niin aika helposti niihin tulee se semmoinen näppituntuma ja perusymmärrys. Mutta tosiaan tuo lainsäädäntö joutuu kyllä seuraamaan koko ajan, että se on kyllä tässä sitten semmoista, että jossain vaiheessa voisi ehkä senkin niin kuin lukita. Joo. Hyvä vastaus. Sieltä tuli kysymys Simolta chatista, että kuinka hyvin uudelleen käytettäviä rakennusosia tai massoja pystytään integroimaan arviointiin? Kumpi haluaa? Sieltä voi Tuomas. Mä voin vastata. Siellä on tosiaan, niin kuin, vaikka me ei, jos puhutaan miten se tehdään meidän ohjelmissa, niin siellä siis on tämmöinen täppä, että on paikallisesti uudelleen käytetty materiaali tai sitten niin kuin siitä kohteesta ns. Säilytettävä materiaali, että ihan niin kuin täpän kun heittää, niin tavallaan se on sitten siitä, se on hyvinkin simppeli. Kyllä. Ja eikö se ole niin, että uudelleen käytetty rakennusosa siinä ympäristöministeriön menetelmässä periaatteessa katsotaan päästöiltään nollaksi, eli sinne tulee vaan asennuksesta ja kuljetuksesta tulevat päästöt, eikö vaan? Joo, ja sen takia niitä vaihtoehtoja onkin kaksi, että toinen on niin kuin paikallisesti uudelleen käytettävä, että sitten siinä olisi logistiikkaa tai tämmöistä, mutta sitten käsittääkseni, että jos on niin kuin säilytettävä ja ennallaan pidettävä, niin sitten se voi niin kuin merkata sinne erikseen, että ei ole mitään päästöjä. Kyllä, että periaatteessa kiertotalous ja uudelleenkäyttö ja uusia käyttö kyllä myös tämän, niin kuin, tämän menetelmä ja laskenta myös niin kuin näyttää sen niin kuin edut ja mitä sillä saavutetaan. Mutta kiitän kaikilla osallistumisesta ja Tuomakselle ja Tanjalle voi varmasti laittaa viestejä, jos tulee lisäkysymyksiä. Kiitos, voi laittaa.